Jopa 35% korkeakouluopiskelijoista kokee merkittävää psyykkistä kuormittuneisuutta ja yli 30% opiskelijoista kokee, etteivät he kuulu mihinkään opiskeluun liittyvään ryhmään. Nyyti ry on opiskelijoiden mielenterveystyötä tekevä järjestö. Nytin Discord-kanava on suunnattu korkeakouluopiskelijoille, jotka haluavat jutella anonyymisti toisten opiskelijoiden kanssa opiskeluarkeen ja elämään liittyvistä teemoista. Parasta ryhmässä oli, että se vahvisti tulevaisuususkoani. Asiat voivat olla tulevaisuudessa paremmin ja pystyn itse vaikuttamaan kehityksen suuntaan. Sain yksinäisyysteemaisesta ryhmästä vertaistukea, jota luulen, ettei ollut olemassakaan. Kun sain kuunnella muiden kokemuksia ja kertoa omistani, häpeän tunne katosi ja olen huomaamaan muutoksen itsessäni ja omassa ajattelutavassani. On ollut kiva saada kokemus, että saa jutella toisten samanlaisessa tilanteessa olevien kanssa. Älä jää yksin. Liity Nytin Discord-kanavalle ja löydä muita samassa tilanteessa olevia.